puhelimen piip-ääni herätti sedän keskellä yötä. Puoliksi unessa hän nappasi puhelimen käteensä ja silmät suurenivat heti. Kello oli 2 yöllä ja joku oli kirjoittanut viestin. Kaunis. Vihainen setä kääntyi vaimonsa puoleen ja ravisti tätä hereille. Täti hieroi silmiään ja sanoi unisesti. Mitä nyt? Maanjäristys vai mitä? Setä näytti puhelinta ja huusi. Katso tätä. Kuka lähettää sinulle viestin beautiful kello 2 yöllä? Täti hämmentyi, meni peilin eteen ja ajatteli. Kuka muka kutsuisi minua kauniiksi 50-vuotiaana? Hän otti puhelimen, katsoi näyttöä tarkemmin ja yhtäkkiä pam! Hän löi setää poskelle. Mutta se, mitä hän sanoi sen jälkeen, saa sinut nauramaan katketaksesi. Mutta ennen kuin kerron sen, jos painat tykkäystä ja tilaat kanavan seuraavan 3 sekunnin aikana, Jumala antaa sinun vanhemmillesi pitkän elämän. 3, 2, 1, mennään. Nyt kuuntele, täti sanoi. Laita ne silmälasit päähän. Siinä ei lue beautiful, vaan battery full.